En ole muuten koskaan saanut pilkillä kuhaa. Tänään tulee tilanne muuttumaan. Lähetään kuha pilkille ja toivottavasti nyt ainakin yksi kupari kylki saataisiin näytille. Ja vielä mennään viimeistä kertaa. Tosi hieno keli. Aurinko nousee horisontissa. Ollaan valittu iso vesistön pien lahtialue tähän kuhaprojektiin. Ja paljon on YouTubesta vinkkejä kattonut ja piinannut kuhanpilkkiöitä ja kysellyt vinkkejä. Katsotaan, tuottaako homma tulosta. Tosiaan päivä ainut tavoite on saada se yksi kuha näytille ja sitten on hyvä lopettaa pilkkikausi. Pienet siirtymät tässä vielä jalkaisin. Pari kilometriä ton pelipaikoille. On siellä kova kiviä. Oho, siellä makita kaava jäi kätteen. Vihjailee vissi, että pitää lopettaa kausi. Ai vitsi, vähän otti ranteeseen. Mitenköhän näitä reikiä loppupäivässä on? Ai helkätti. Ärsyttävä. Mennäänhän eteenpäin. Ei tässä oikein vakuuta nyt. Nothing. Nothing. Kuusitoista metriä ton. Siinä. Aika hyvä. Just hyvä. 15 tuli reikä. Kalat on paikalla alla. En muuta kuin pilkkivete. Pilkkien niska. Vähän vielä. Siin. Tai vähän ylöspäin. Siin. Se isompi vähän väisti, mutta se on 2 metrin päässä, kyllä se näkee varmasti. Joo. Melkein hetki kannattaa siinä melkein pientä paikallaan ja pientä värisytystä tehdä vaan. Joo, se kala siinä, sulla on pilkki 15 metris, kala on 18. Saletisti se näkee. Tai toinen vaihtoehto, että onko sinun kairan vierestä ja yksi vähän pidemmällä. Koitetaan purata päälle. Samaa linjaa. 2 metriä pidemmällä. Tää on tarkkaa peliä tää pilkki. Ihan päälle kairasta. Ootahan. Joo, vähän laske vielä. Ihan kalaa päällä. Ihan pientä värinää teet. Joo. Tuolla hei! Tuolla pitää käydä puottamassa. Otetaan pilkki mukka. Eli 19 metriä. 19 on siitä. Joo, 18 tuli reikä. Se on ihan hyvä. Se pitää vähän lyömällä puottaa läpi. Joo, tahan. Äsken näkyy. On se siinä, joo.
Ei aina reaktiota. On kyllä passiivisi. Se on metrin päässä niistä kaloista. Pitääkö se metri taaksepäin tehdä toinen vielä? Metri taaksepäin? Niin, kauemmas vielä. Eli eteenpäin? Niin, sinne päin ja sitten vähän tonne. Minne? Tänne. Siinä. Kokeilehan siitä. Täysin päälle tuli reikä. Ei mitään liikettä. Ei mitään. Kohta. Onkitaan kala ylös. Hyvä. Paukutaan pohjaa kunnolla. Nyt lähti liikkeelle toinen. Lähti molemmat liikkeelle. Lähti pois. Lähti. Oli ne kaloja ainakin. Puff. Hetki kokeillaan paikallaan. Paikallaan olo. On mun kyllä pakko tolle porata, mikä tossa näkyy. Pakko porata tolle, mikä tuolla kasissa näkyy. Koko ajan kyllä liikennettä on tuolla. Keksis vaan millä nää sais hullaantumaan. Voi. Ensimmäistä pilkkikuhaa jallitettu. 3 tuntia, mitä ollaan saatu aikaiseksi. Älyttömästi avantoja jäähän ja kohta akut tyhjänä Makitassa. Siinähän ne tärkeimmät kalat väistelee komiasti. Muutamia ollaan kaijussa nähty, mutta ei ole tärppejä edes saatu. Aika vaikea laji. Niin tämä pilkkiminen yleensäkin. Vielä jatkuu. Tolla suunnalla on. Kyllä ne liikkuu koko ajan tässä. Otetaan naksu matalampaa, kun tää 2 metriä on ehkä vähän liian syvä. Ei edes haukia. Oi, nyt jännittää. Ei näytä hauelta. Älä nyt. Nyt on! Käsiimat poikki! Oi. Ai, siimat meni pois. Ai vitsi. Ai, ja sanoit, että yksi kuha pitää tänään saada ja siinä. On ihan hyvän näköinen. Otetaan pituus siitä. Aika lähellä 65 meni. 65 senttinen. 65 senttinen.
65 senttinen kuha. Pilkkikauden päätöskala. Ai vitsi. Oi oi oi. Evapeitsi jikillä luomuvärillä tuli ja ai vitsi. Ei tässä enää tarvi kuin nautiskella. Mahtava pilkkikausi saatu päätökseen ja oi oi oi. Se päättyi hienosti. Nyt on pilkkikuhakin saatu ja vitsi minkä kokone. Ai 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 ai. Loppupäivän tässä viheltelee ja kohta pakkaillaan tavarat ja lähdetään poispäin. Tähän päättyy pilkkikausi 2223. Kiva, kun olette ollut mukana. Seuraavaksi siirrytään kesäkauteen. Moi moi!